Unit 11, full unit. Today, we try to end this for today. It will take maybe 45 to 1 hour to do this. So, let's start. Yksi kala, kaksi kalaa. Kymmenen hevosta seisoo hiljaa. Kymmenen hevosta seisoo hiljaa. Kymmenen hevosta seisoo hiljaa. Heillä on 9 sikaa. Heillä on koira, jolla on 4 pentua. Kymmenen. Hevosta. Seisoo. Hiljaa. Vihainen poni potkaisee pöytää. Vihainen. Tämä vihainen lintu on punainen. Kaksi. Vihaista. Koiraa. Murisee. Pöllölä yrittää piirtää hevosta. Pörröinen. Pupu. Haluaa. Lisää. Syötävää. Meillä on 2 pöhröinen Norjasta kissat. Kissaa. Norjalaista. Pöyreistä. Okei. Okay. Ja pöyreinen. Pöyreinen. This is. Kenellä on oma poni?
söpö ja pöhöinen. Milloin tää on? Millainen on? Se on murisee, koska se murisee, koska sillä on nälkä. It has the hungry, the hunger. 4. Friendly. Friend. Ystävällinen. Ystävällistä. Onko sillä nälkä taas? Onko sillä taas nälkä? Ystävällistä. Ystävällinen. Okei. Okay. Minulla nykyään vain 4 minulla on nykyään 4 lemmikkiä vain. Miksi tuo lintu on niin vihainen? Millainen on lemmikki? On täydellinen lemmikki. Onko sillä nälkä taas? Nälkä taas. Taas. Sillä minulla on nykyään vain 4 lemmikkiä.
tästä. Min asun Virossa. Onko tuo stadion Argentiinassa? Istun maassa ja hymyilen. Voi, ei. Koalat ovat pulassa. Mies, joka asuu Italiassa, on kanadalainen professori. He asuvat Tanskassa. Hamsteri juoksee tosi nopeasti. Lahjakas muusikko asuu Pariisissa. Asuvatko Matti ja Liisa Virossa? Poland. Puola. Haluan viettää enemmän aikaa Oslossa. Haluan käydä Puolassa tai Unkarissa. Oravat haistelevat kasvia. Nämä. Vanhat karhut elävät Suomessa.
Mansikki on lehmä ja Polle on hevonen. On Oslo. Mukava. Kaupunki. Vihreä pöllö on nätti. Australialainen perhe grillaa yhdessä. Haluan tanssia Berliinissä. Kukkaa. Miss on musti ja kenellä on mirri? Kivi on maassa. Nuo kasvit kasvavat. Vain Suomessa. Kaksi mustaa kissaa tanssii tangoa. Tämä paikka on kaunis. Kahdeksan kanaa sanoo kotkot. Ehkä heillä on vain kaksi valkoista koiraa. Ehkä heillä on vain kaksi valkoista koiraa. Se on liian villi. Pöllöt piilossa ovat piilossa metsässä. Heillä on kolme outoa lintua. Oletko sinä taas kalassa? Olemme Suomessa.
Onko? Hauskaa. Tanskassa. Teillä. Teillä. Tämä punainen marja on myrkyllinen. Onko Elvis ilves? Missä järvi on? Neljä koiraa, mutta vain yksi lelu. Hänellä on ainakin kuusi kissaa. Asumme nykyään Sveitsissä. Asumme nykyään Sveitsissä. Asumme nykyään Sveitsissä. Nykyään. Asumme nykyään Sveitsissä. Asutko vielä Berliinissä? Asutko vielä Berliinissä? Vesi juoksee purossa. Mikä eläin tuo on? Se haistelee sipulia. Ilves etsii pupua, koska se haluaa jotain syötävää. Otso kuulee, että puro on lähellä.
Otso kuulee, että puro on lähellä. Review. Ending. Elävätkö nuo krokotiilit Egyptissä? Nuo. Krokotiilit Egyptissä. Yleensä. Yleensä. Ne. Elävät. Purossa. Porot kuulevat, että ahma on lähellä. Kuulevat, että ahma on lähellä. Pöllö on pieni ja harmaa. Millainen on täydellinen lemmikki? Millainen on täydellinen lemmikki? Minä kävelen, mutta Matti juoksee. Musti. Missä kamelit elävät? Lapsi. Piilossa. On. Piilossa. Metsässä. Minä olen marjassa. Oravat istuvat maassa. Koko perhe on marjassa. Suomalainen mies hymyilee, koska metsä on niin hiljainen. Minä kävelen, mutta Musti juoksee. So we finish this unit. We'll move to unit 12 tomorrow.